Tää on mun lempilasta. Mulla on nykyään lempilasta. Mulla oli ennen lempibaareja. Ja nyt tossa on noin kaksi pientä ihmistä. Ja Pasi, mistä me mitään tiedetään? Okei, iskä sekos. Täällä mä nyt sitten tein munakokkelia. Aikuisuus. Elämä tapahtuu äkkiä. Huolehditaan, että olet turvannut kaiken turvaamisen arvoisen. Kaikki kyllä järjestyy. Pohjola-vakuutus.